No niin, morjesta. Eli nyt minä käyn tässä vähän läpi tuonne avovesikaapelille, mitä kaikkea Ikea ja sun muuta on nyt sitten verkkokaappaan tullut ja millä minäkin sitten kalastelen ja mitä minä testailen tuossa avovesikaapen aikana. Ja tästähän löytyy Orkan tämä Twisting Worm. Ja näitä on todella laajasti verkkokaapissa, näitä löytyy eri kokoja, eri kokoisia ja näköisiä. Tuosta voi vaikka vetää ihan pussi auki ja katso, minkä näköinen kaveri se tämä on. Ja se on tuommoinen, tuo kun laittaa Robsottiin tai Karolina rikkauksena tai minä tahan pystyy monella tavalla. Voi laittaa myös ihan perus jikipiellä, että kannattaa itse tulen tätä testoamaan monella tavalla, että miten se sitten kuhalle ja ahvenelle, niitä eri kokoisia kuhalle ja ahvenelle, niin löytyy sopivat koot kyllä, että mielenkiintoinen uutuus kaavelle. Ja sitten on sättaili. Eli se on sirppipyrstönen. Ja tämä on kansa tälle kaavelle niin uusi kaveri. Katsotaan vaan tuosta niin paketti auki, niin voi ja siitä on kanssa löytyy eri kokoisia, että isompata, pienempätä ja kuhalla ja ahvenelle on niitä koetella. Ei ole tuo, mutta tuosta löytyy sitten sädi. Tämä sädihän oli jo viime vuonna, mutta nyt on meillä niin kuin verkkokaapassa nämä ensimmäistä kertoa nämä Orkan jiki. Ja näitä löytyy kansa eri kokoisia. Löytyy isoa, pientä, että sitten ahvenelle löytyy ihan sana viikokoja. Ihan sana viikokoja ja tuota. Small fishit mulla nyt ei tässä ole, mutta ne on kanssa sitten, eli pilivintä, mitä on käyttänyt ne 3 senttiä. Ja niitäkin kannattaa kesälläkin koettaa niitä small fishejä. Siinä on sättaileja ja tuossa niin eri värejä. Ja sitten löytyy myös ihan isoja 18 sentin kokkoja. Tämä 18 sentin kokohan on viime kaavella ollut tehokas täsmäjikkaksa kanssa isolle kuhalle ja värejä löytyy jo vaikka minkälaista, että varmaan saa niinku kuhahermot pettämään. Ja 11 senttinen taisi olla toinen koko, mikä oli niinku kuhalle suosittu ollut viime kautena, mikä on täsmäjikkaksekin hyvin toiminut, jos ei ollut tähän isompaa ottanut, niin sitten se on ottanut siihen pienempään kokkoon. Ja tosiaan lapiopyrstösiä ikejä pystyy ihan samalla lailla täsmäjikkaksa käyttämään kuin haarapyrstöjäkin, että joskus saattaa tähän lapiopyrstöä ottaa jopa paremmin. Se on päivästä kiinni aina, että mitenkä toimii. Siinä on tosiaan jikiosasto, orkajikiosasto. Sitten on ropsot. Jikilajitelmat löytyy verkkokaapasta, siinä ahvenelle, eli sieltä löytyy 8-senttinen, saara siitä lajitelmasta ja 5-senttinen. Eli tässä jokkaista väriä aina 8 ja 5-senttinen, sieltä löytyy nämä kaikki hyvät värit. Siinä on esimerkiksi se 353, joka oli jikilläkin ollut ahvenelle murhavaase. Ja sitten löytyy ropsot rikivalmiina.
Siinä on koukut, painot, siimat, tehty kolaamisriki, että ei muuta kuin siiman nokka ja kalalla. Sitten sitä löytyy yksi lisäpaino. Semmonen on ahvenelle. Sitten löytyy kuhalle koko, isompi koko. Sieltä löytyy kanssa kaikki hyvät värit. 353 kuhan tappaja. Ja siellä on kanssa riki ja sitten riki valaaminen ja tehty ja sitten on yksi lisäpaino. Ketkä ropsottia haluaa, niin siinä on valaamina. Ja sitten on tuossa, niin 5 sentin sairasta on tullut uusi väri, tämän näköinen kaveri. Tätä kannattaa, minä ainakin itse koitan nyt loppukaupasta kanssa, niin pilillä vielä, että monesti nyt keväällä niin viimeisiä jäitä alkaa sitten olla, niin tämmöiset ärsyvärit toimii ahvenille hyvin, eli vihreä ja oranssin sävyyt. Tuo on mielenkiintoinen uutuus kanssa. Sitten jos mennään, katsotaan vielä tuota, niin sitten nämä muut lajitelmat, mitä on. Eli siellähän näitä pottukarajilajitelmiä, niin tuossa on pottukarakunkilajitelma. Mitä sitä löytyy? Sitä löytyy 2 pakettia kunkitikejä. Toinen on tumman vette, eli tuossa on kirkkaisen vette lajitelma ja tuossa on tumman vette. Kumppanin löytyy. Sitten siinä tullaan 2 pussia jikipäätä noihin kääpiä. Ja tieten niin. Pottu korkalaastaa taas. Sitten löytyy pottukora jikimysteeripaketti. Elikkä kaikki tämmöiset mysteeripaketit, meillähän on niitä aikaisemminkin ollut siellä verkkokaupassa, ne on ollut suosittuja. Eli tässä tullaan sitten eri valmistajien jikejä. Ja näissä on aina rahallisesti enemmän tavaraa kuin tämä maksaa tämä setti. Että jos mä yksitellen ostaisin, niin tulisi kalliimmaksi. Ja sitä löytyy Daivalta, Patriotilta, Kongerilta, Lucky Johnia, Mikado. Eli vähän on kaikki, isompaa pientä. Ja sehän on se mysteeri just siinä, että minkä takia ne mysteeripaketit on monesti. Niitähän oli vähän naisillakin ihan meikkituotteessa ja näin, niin tullut aina. Niitähän on semmoisetkin, että joka kuukausi tullut niille joku. Niin tässä on vähän sama homma, että ei aina tiedä mitä sieltä tullut. Mutta sieltä tullut jike ja kassillinen ja sitä ja tätä. Mutta näitä, mitä aikaisemmin meillä on ollut näitä mysteeripaketteja, niin nämä on ollut suosittuja. Ja kyllä siinä iso. Ison kassi, siinä on esimerkki kassi, niin saat ikeen. Ja orkalta on samanlainen. Samanlainen sitten, että siellä tullaan vähän kaikki. Tullaan sitä sädiä ja smallpissiä. No tuossahan tuo smallpissi nyt on. Smallpissiä. Sättailia. Ja semmonen lajitelma löytyy kans. Sitten jos mennään tuosta, niin jerkkejä. Daivan jerkkejä löytyy. Eli tässä on 9-senttinen 18 ramman. Ja värejä löytyy kans, niin laajat palikomat näin. Sitten 12 senttinen 40 ramman. Vähän isompi. Ja haavelle niin kuin suupaloja. Sitten tieltä rupeaa löytymään haavelle suupaloja. Haukikumeja. Siinä on blockhead sädi, eli nämä shaker paitsi. 20 senttinen 80 ramman. Sitten lähdette vähän isompata tarjoamaan. Blockhead sädi. 26 senttinen 105 rammaa. Siinä on kanssa niin. Se on Elephant Shad on tämä 103 rammaa. Tää on isoja kavereita.
tai 10 grammaa. Flathead Sand oli tämä. Siinä on pienempi. 43 grammaa. Ja sitten näille kaikille haakikumeille ja